No heippa kaikille! On tämänpäiväisen korttitulkinnan aika ja lähdetään liikkeelle tästä orakkelipakasta. Tää vanha tuttu. Ja sit meillä on tää Mermaid Tarot niminen pakka. Sitten tarot pakkana. Ja lähdetään liikkeelle. Tähän päivään. Mikä on meidän tämänpäiväinen viesti? Korkein voima, valo, rakkaus. Mikä on se viesti meille kaikille? Tähän hetkeen, meidän iloksi, valoksi, rakkaudeksi, opastukseksi, ohjaukseksi, neuvoksi. Ja meidän kaikkien korkeimmaksi parhaaksi. Kiitos. Kiitos, kiitos, kiitos. Sieltä. Siunattu. 22. Numero. Siunattu. Sitten siellä on jotakin päättymätöntä. Päättymätön sinfonia. Ja on aika. On aika. On aika siirtyä. Ihan selkeästi jonnekin. Kello tikittää. Lisätietoa, mistä tässä on kyse? Numero 10, numero 30 ja sitten 22. 1, 3 ja 4. Yksi, kaksi ja kolme. Siellä mennään niin kuin kumminkin lineaarisesti eteenpäin. Ja siellä on menty eteenpäin. Mutta lisätietoa silti. Lisätietoa. Kiitos. Mistä tässä on kyse? Noin. Vau. Wow. Taikuri pakan pohjalla. Maljojen kuningatar. Siellä on sydänkeskus tärkeässä osassa. Koska siellä on tämä miekkojen kolmonen, joka vaihtuu maljojen kympiksi. Miekkojen vitonenkin sieltä löytyy vielä. Joo. Miekkojen vitonen ja miekkojen kolmonen, mutta nyt siellä on oikeudenmukaisuus. Ihan loistavaa. Ja tässähän tämä on tämä meidän siunattu kortti. Maljojen kakkonen. Yes. Sauvojen kakkonen. Siellä ollaan niin kuin todellakin nyt tekemässä päätöstä. Joo, erakko. Tätä asiaa ollaan valaisemassa. Miekkojen kasi. Meillähän oli tämä päättymätön tarina täällä. Ja miekkojen kuningas. Ihan loistavaa. Lähdetään katsoa tätä läpi. No niin. Meillähän oli noin 2 viikkoa sitten kevätpäivän tasaus, jolloin päivän ja yön pituus oli yhtä pitkät. Ja se oli tavallaan meille kaikille ihan valtavan suuri niin kuin energeettinen nollaus. Ja nyt me ollaan täällä sitten numerossa 1 luomassa uutta.
Ja jotakuta teistä nyt sit opastetaan ottamaan jotain todella, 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 todella rohkeeta askelta. Tai sitten sä oot jo ottanut sen. Nyt on aika joka tapauksessa. Ja tästä näkee nyt niin kuin heti sen, että joku teistä on jättämässä taakseen asioita, elämäntilanteita. Tässä on ikään kuin sellainen niin kuin liikkuva, muuttava, ehkä toisesta paikasta toiseen. Kun meillä on täällä tämä sauvojen kakkonen on aina, siellä on menneisyys ja tulevaisuus, niin ehkä tämä on jopa niin kuin toisesta toiseen paikkaan muuttamista tai uuteen sijaintiin muuttamista, uuteen paikkaan muuttamista. Jollekin teistä se on ajankohtainen. Muuttaminen. Joku teistä matkustaa jonnekin, jonne hän ajattelee joskus muuttavansa. Eli jos sulla on niin kuin jonkinlaisia matkasuunnitelmia, niin tiedoksi. Sitä meinaan näkyy tällä hetkellä kollektiivin energioissa. Muuttamista ja matkustamista niin kuin paikasta toiseen. Semmoista niin kuin liikehdintää tavallaan. Ja sillä tarkoitetaan niin kuin sitä, että jos sä oot ollut sellaisessa tilanteessa, jossa eli kun Jupiter siirtyy kaksosiin toukokuussa, tästä oli jossain tulkinnassa joku aika sitten puhetta. Jupiter kun siirtyy kaksosiin toukokuussa, niin sä tuut näkemään, mikä on totta ja mikä ei. Tässä se totuus on, miekkojen kuningas. Ja jos sä oot niinku koittanut jonkun ihmisen tai jonkun elämän tilanteen kanssa aina uudelleen ja uudelleen siinä onnistumatta. Jos sä oot yrittänyt tulla toimeen jonkun vaikka organisaation tai työn kanssa tai jonkun sen tyyppisen, siihen tyyliin, että sä oot yrittänyt miljoonaa eri asiaa, mutta se juttu ei koskaan ole muuttunut. Se juttu ei ole koskaan kasvanut niin kuin siihen suuntaan, johon sä olisit halunnut sen kasvavan. Niin täällä saattaapi olla uusi suunta sulle nyt. Koska täällä on yritetty ja yritetty uudelleen ja uudelleen. Tässä se uusi suunta tulee. Ja jos susta tuntuu, että sä oot niinku matkustanut johonkin tiettyyn suuntaan, niin sille saattaa olla henkisiä syitä, miksi asiat nyt vihdoin muuttuu. Ja sitten tässä on niin kuin kyse ihan semmoisesta niin kuin tietystä tavasta olla tässä maailmassa. Sitä näytetään nyt tässä. Ja tässä näkyy se, että joku vastustaa jonkinlaista totuutta elämässään. Joku teistä ei halua nähdä koko totuutta.
jossa se totuus on vieressä. Ja tässä erakossa on mukana myös neitsyen parantava energia. Tässä kortissa siis. Ja Jupiter koskee totuutta. Eli tässä näkyy niin kuin se, että sä oot ikään kuin tullut toimeen jonkinlaisen uskomuksen kanssa. Ja vaikka se sun uskomus ei ole näyttänyt niin kuin, tai se ei ole näyttäytynyt ainakaan todeksi, niin sä oot yrittänyt saada sitä kukkimaan ja kasvamaan ja kukoistamaan. Sä oot yrittänyt. Ja sitten tässä on se energia, että aina aika ajoin totuus on näyttäytynyt sulle. Jolloin sä oot turhautunut. Ehkä suuttunutkin. Eli täällä on niinku tällainen edestakas heiluva juttu ollut näkyvissä siihen tyyliin, että joo, kyllä mä uskon tämän olevan totta. Niin, että kyllä mä uskon tämän antavan mulle sen, mitä mä haluan ja toivon. No onhan tämä nyt ihan ok. Ja sitten siellä on tämä aika, jolloin sulla on niinku sellainen olo, että tai jonkinlainen vastustus. Ja täällä on nyt jokin totuus, joka haluaa näyttäytyä sulle. Jonkinlainen viisaus koskien jotain tilannetta, jotain ihmistä, jotain sen tyyppistä. Ja sä oot saattanut niin kun miettiä tästä ihmisestä, jos on ollut kyse jostain ihmisestä, niin sä oot saattanut miettiä hänestä esimerkiksi, että no joo, silloin oli nyt taas vaan huono päivä. Että ajatellaan kivasti ja nätisti, että ei se oikeasti ole tommonen. Mutta tämä viesti, joka tässä on, onkin sen tyyppinen, että tiedätkö mitä? Että tämä ihminen ei ole sitä, kuka sinä ajattelet hänen olevan. Ja mä tarkoitan kai jotenkin sitä, että joku teistä saattaa jopa ajatella sen tyyppisesti, että parempaa en voi koskaan saada. Tai jotain semmoista. Ja joku teistä ei näe jotakuta ihan selkeästi ja selvästi. Ja sitten niin kuin lisäksi niin jollain lailla haluaa hänen olevan eri ihminen kuin mitä hän on. Ja mulla on sellainen olo, että sellainen asetelma johtaa moniin pettymyksiin. Niin, että se niin kuin sujuu jonkin aikaa ok, mutta sitten niin kuin taas se kräksähtää. Ja sitten tulee taas se toivoton olo. Sehän menee niin kuin niin, että silloin kun ihmisellä on joku uskomus, niin ihminen tekee sitä, että hän, niin kuin hän itse oman mielensä avulla täyttää tapahtumiin ja asioihin ne tyhjät kohdat, jotka sieltä puuttuu. Hän keksii itse asioita välittämättä siitä, että onko ne oikeasti totta vai ei. Ja se luo sitten sen jonkinlaisen uskomuksen, joka meillä on. Eli uskomus koostuu meidän omista mielen avulla luomista jutuista, muun muassa perustuen meidän omiin kokemuksiin elämästä.
Ja tämä on nyt sitä, mitä tässä valaistaan. Mihin tässä saadaan selkeyttä? Esimerkiksi. Joku voi ajatella niin, että mun elämän kokemus on näyttänyt mulle, että tämä maailma vaikka toimii tällä jollain tietyllä tavalla. Tai tämänlainen minä uskon tämän ihmisen olevan. Ja mulla on sellainen olo, että joku teistä on niin kuin välttänyt näkemästä sitä, mikä ja kuka joku ihminen oikeasti on, koska se olisi ollut jotenkin lamauttavaa, masentavaa sun elämän kokemukselle ja näkemykselle. Esimerkiksi koko tämän ajan, kun sinä uskoit, että tämä ihminen olisi ollut hyvissä aikeissa, mutta sitten käykin ilmi, että hän halusikin vaan käyttää sua hyväkseen tai jotain vastaavaa. Mikko ja Vitonen. Eli käykin ilmi, että hän ei olekaan ystävällinen ihminen. Tai ainakaan nyt niin kuin, jotenkin hän ei ole se ihminen, jonka sä luulit hänen olevan. Ja tässä leijuu nyt niin kuin sellainen jousimiestyyppinen, optimistinen ja positiivinen energia, kun se Jupiterkin tuli tuossa puheeksi. Jupiter on siis jousimiehen planeetta. Niin tässä on niinku sen tyyppistä energiaa nyt jollekin, että hän niinku näkee vähän jotenkin liian suuressa valossa jonkun ihmisen. Ihan niin kuin jopa sellaisessa, jota tämä ihminen ei välttämättä ansaitse. Sä oot niin kuin ollut niin optimistinen ja yrittänyt, mutta tätä asiaa vaan näytetään sulle uudelleen ja uudelleen. Se tuodaan sulle nähtäväksi. Ja mä puhun tässä nyt jollekin, joka on pettynyt toiseen. Joku, joka on ajatellut, että okei. Seuraavan mutkan takana tämä muuttuu paremmaksi. Ihan kohta. Kyllä se siitä. Kyllä se kohta. Ja mulla on sellainen olo, että lopulta sä näet tämän asian totuuden, sen todellisuuden. Ja silloin sä pääset siitä yli. Tik-tak. Ja sä pääset liikkuun eteenpäin. Sun täytyy vaan niin kuin myöntää itsellesi, että okei, mä luulin, että tämän ihmisen sydämessä asuu toive mun parhaaksi. Tai mä luulin, että tämä ihminen oli niin ulospäin suuntautunut, koska hän on sen tyyppinen ihminen, mutta totuus sen takana onkin joku muu. Jotain sen tyyppistä. Tämä voi olla mitä vaan. Ja hän niin kuin näyttäytyikin olevan tosi niin kuin epäkunnioittava sit loppujen lopuksi. Ja aluksi hän näytti minusta vaan siltä, että hänellä vaan on tosi hyvä itsetunto. Että hän on vaan niin jotenkin varma itsestään. Mutta hän alkoikin työntää omia uskomuksiaan sulle esimerkiksi tosi voimakkaasti. Jotain sen tyyppistä. Se on niin kuin jollain teistä jonkun kanssa. Eli täällä niin kuin näkyy se juttu. Se sun toivo. Et sä toivoit tämän ihmisen olevan jotain, mitä hän ei olekaan tai mitä hän ei ollutkaan. Ja tässä on aika nyt viisastua tästä. Aika ja viisastua. Ja liikkua tästä tilanteesta muualle. Jollekin teistä tämä on ihmissuhde, jollekin tämä on työura. Siihen tyyliin, että se olikin jotain muuta kuin mitä mä luulin sen olevan. Eli kuinka pitkään me nyt aiotaan vielä niin kuin ylläpitää tätä näkemystä, joka ei olekaan totta tai tosi, ennen kuin me ajatellaan, että okei, mä hyväksyn, että tämä asia on näin niin kuin se oikeasti on.
ja se juttu, joka voi olla tosi haastavaa. Tämä voi olla kuka tahansa sulle. Sun oma vanhempi, sun paras ystävä tai joku, johon sä luotit. Eli mulla on niinku sellainen olo, että Jupiter siirtyy kaksosiin, niin se näyttää sulle jonkin totuuden, jota sä et halunnut koko tänä aikana nähdä. Ja kyllä tämä totuus voi tehdä kipeätä, mutta hyväksymällä sen totuuden voi parantuminen tapahtua. Tämä kaikki niin kuin loppuu täällä. Oikeudenmukaisuus saapuu. Ja sitten tämä uusi päivä koittaa. Ja mulla on sellainen olo, että ihmisellä on ollut niin kuin monia mahdollisuuksia valita. Maljojen kakkonen. Monia valinnan mahdollisuuksia. Sauvojen kakkonen. Monia niin kuin mahdollisuuksia sä oot hänelle antanut. Tosi monia. Ootko sä pysynyt enää edes laskuissa? Kuinka monta niin kuin uutta mahdollisuutta sä oot hänelle antanut? Tai kuinka monta kertaa sä oot satuttanut itseäsi ja sanonut itsellesi, että sinä olet se, jossa se vika on. Että sä oot se, joka olet niin kuin väärin tai hölmö. Kuinka monta kertaa sä oot kääntänyt tämän asian niin kuin, niin että sä oot kääntänyt selän sulle itselle. Ja mulla on sellainen olo, että tämä sanoo niin kuin tässä tämä, että sä et tee sitä enää. Että okei, mä en ole nähnyt tätä juttua ihan selkeästi, mutta nyt mä näen. Ja mulle tulee tästä sellainen olo, että sulla on niin kuin jonkinlaisia vaihtoehtoja, jotka tulee tämän asian ymmärtämisestä, tämän asian loppumisesta. Tai ainakin vähintään tässä on kyse ylipäätään muiden ihmisten tai tilanteiden kanssa toimimisesta. Ja joku teistä on voinut olla todella optimistinen koskien jotain tilannetta. Ja sä yrität niin kuin pitää sitä silti olemassa ja liikkeessä ja elävänä. Mulla on sellainen olo, että jokin tässä niin kuin koskee hyväksymistä. Ja sit mulla on sellainen olo, että jostain syystä, että jokin juttu koskien tätä liittyy tulevaan kesään. Älkää kysykö minkä takia, mutta se vaan tulee tähän. Ja ei tämä niinku, helppo juttu ole, mutta jo pelkästään jo tämän asian hyväksyminen on sulle yhtä kuin paraneminen. Sekin on jo yhtä kuin muutos. Pelkkä se, että sä hyväksyt, että tämä asia on näin. Se, että okei. Mä vähän luulen, että mä en nähnyt tätä hommaa selvästi. Mä luulen, että mä huijasin itse itseäni vähintäänkin. Ja nyt mä oon halukas näkemään sen, kuten se on, ja mä oon valmis liikkuun eteenpäin. Mun ei niinku tarvitse taistella siitä, että tämä ihminen olisi se, joka mä haluaisin hänen olevan. Tai mun ei tarvitse yrittää pakottaa tätä vaikka mun työuraa olemaan sitä, mitä minä tältä elämältä haluan.
koska se ei vaan toimi. Ja tämän sanomisessa, kaksoset, tämän sanomisessa on jotain tosi vapauttavaa. Sun sydämen vapauttavaa. Sua itseä kohtaan. Että sä pystyt sanomaan, että tää ei vaan toimi. Ja sen sijaan, että sä hylkäisit itse itsesi ja sanoisit itsellesi, että se on sun vika, niin sä otatkin sen ajatuksen, että sä hyväksyt sen tilanteen sellaisena kuin se on. Sä ikään kuin liikut pois niin kuin siitä tilasta, jossa sä oot ollut, niin että sä et oo ollut linjassa itses kanssa. Ja kyllä, mä tunnen tässä jonkun teistä kohdalla surua. Sitten sellainen, että mä haluan, että sä katot itseäsi myötätuntoisesti. Mieti sitä, kuinka sä voit nyt tässä tilanteessa kokea myötätuntoa itseäsi kohtaan. Kuinka mä pystyn pyytämään apua ja suojelusta nyt mun eteenpäin menossa. Sen sijaan, että sä esimerkiksi mollaat ittees siksi, että sä oot mennyt tekemään tällaisen valinnan oman itses hyväksi. Sä tahdot rakkauden sun elämään, rakkautta sun elämään. Sä haluat olla siunattu. Totta kai. Ja jollekin teistä tää on niin kuin romanttinen suhde ihan ehdottomasti tää, mistä tässä on kyse. Se, että joku hyväksyy niin kuin sen, että se ihminen ei ollut se, jonka sä luulit hänen olevan. Ja kun sä niin kuin pääset tämän homman ikään kuin toiselle puolelle, niin sieltä löytyy rakkaus. Rakkaus on siellä. Ja se on siellä, koska tässä mitä sä oot kokenut, tässä on jokin oppiläksy, joka sun piti oppia. Tässä on jotakin koskien oppiläksyn oppimista, joka liittyy rakkauteen. Se liittyy oppiläksyyn koskien sitä, mikä on meidän mielestä rakkautta. Mitä me koetaan, mitä me tunnetaan rakkauden olevan. Mikä tuntuu meistä rakkaudelta. Sen tyyppisesti, että joku kääntelee tätä asiaa ja rakkautta ja tätä kokemusta ja miettii, että onko rakkaus, että kuuluuko rakkauden oikeasti tuntua tuolta. Ja jotenkin sun täytyy vaan antaa tämän possahtaa hajalle. Eikä yrittää väkisin roikkua niin kuin siinä odotuksessa tai siinä fantasiassa, joka sä haluaisit tämän ihmisen olevan. Ja kyllä tämä saattaa niin kuin poistaa tämän ihmisen sun elämästä kokonaan, mutta se, että sä pitäisit tämän ihmisen siellä vääristä syistä, valheellisista näkökulmista ja uskomuksista johtuen, niin sekään ei kyllä niin kuin kuulosta hyvältä eikä terveeltä. Se ei johda mihinkään. Se ei vie sua mihinkään. Ja jollekin teistä tämä oli niin kuin oppiläksy oppia näkemään tämä ihminen hyvin selvästi. Ja selkeästi ja totuudenmukaisesti. Ja mulla on sellainen olo, että tämä ihminen niin kuin ainakin jonkun teistä kohdalla, tämä ihminen kertookin sulle sitten lopuksi, kuinka asia oikeasti on. Niin, että sä sanot niin kuin hänelle, että esimerkiksi, että et tiedätkö sä, että mä en usko, että sä oikeasti halusitkaan minusta vaikka tätä vakituista
tai pitkäaikaista kumppania itsellesi, niin tämä ihminen saattaa ihan siinä kohtaa myöntää sen niin, että joo, kyllä, että mä ajattelin meitä ystävinä, tai mä tarvin sun apua, tai mä oon koko ajan ajatellut tätä jotain projektia, joka meillä on tässä ollut, tai mä ajattelinkin, että on ennemminkin tällaista ihan vaan silloin tällöin tapailua, eikä sen vakavampaa. Eli jollain niin kuin siellä teistä on sellainen tilanne, että sä oot niin kuin ajatellut jotain yhteyttä romanttisena suhteena ja tämä toinen ei. Ja kyllä se niin on, että tämä niin kuin ikään kuin tällaisessa fantasiassa oleminen ja siinä pysyminen ja odottaminen ei ikään kuin johda kyllä sua sinne, minne sä haluat päästä. Se, että semmoinen ajatus, että mä haluan rakkauden ja mä haluan sen nimenomaan tältä, juuri tältä ihmiseltä, eikä kukaan muu käy. Ja tää sun ajatus, on nyt se, että tässä keskellä, että minä olen avoin rakkaudelle. Minä toivotan rakkauden tervetulleeksi mun elämään. Ja tämä on se, kuinka mä haluan mun elämässä tuntea. Mä haluan tuntea molemminpuolista kunnioitusta, mä haluan tuntea molemminpuolista intohimoa. Mä haluan tuntea innostusta yhdessä. Mä haluan, että siellä on yhteistä kasvua. Mun mielestä hyvä suhde näyttää tältä. Mun mielestä sen kuuluu tuntua tältä. Ja niin edelleen. Ja kun se ihminen sieltä sitten tulee, jonka sä kohtaat, niin se ihminen näkee ne samat määritelmät sille, mitä rakastava suhde merkitsee ja mitä se oikeasti on. Ja silloin se toimii. Jos ne määritelmät on samat. Tai silloin ainakin niin kuin paljon suuremmat mahdollisuudet menestyä. Eiks vaan? Jollekin teistä tämä ihminen pelkää sinun huomiosi menettämistä. Ja mulla on tosiaan sellainen olo, että jonkun teistä kohdalla, kun tämä teidän keskustelu lähtee käyntiin, niin tämä ihminen kertoo sulle sen, miten asia oikeasti on. Eli ei tämä ihminen niinku sellaiselta ikään kuin manipuloivalta tunnu. Sitä tämä ei ole. Mutta mulla on vaan niinku sellainen olo, että hän näkee tämän maailman tosi eri tavalla. Tai hän näkee niinku vaihtoehdot, hän näkee mahdollisuudet eri tavalla. Jotain sen tyyppistä. Ja mulla on sellainen olo myös niinku jonkun teistä kohdalla, että tämä ihminen on jollain lailla hän on niin kuin pelottanut pyytää. Hän on epäröinyt sen sanomista esimerkiksi, että mä todella haluan rakentaa tämän liiketoiminnan sun kanssa, kun täällä on tämä oikeudenmukaisuus. Ja se ei ehkä siis ole mitään romanttista, se ei liity sellaiseen millään tavalla, mutta mä en halua kyllä sellaisiakaan vaihtoehtoja, sellaisia romanttisiakaan vaihtoehtoja ihan kokonaan ikään kuin unohtaa. Eli tässä on niin kuin, voi olla jotain sen tyyppistä, joka saa niin kuin sen ehkä niin kuin jonkun teistä mielestä tuntemaan olonsa jollain lailla manipuloiduksi. Ihmissuhteidenhan ei ole kuitenkaan tarkoitus olla minkäänlaisia ikään kuin, että siellä tehtäisiin kauppaa.
niin että mun täytyy saada sinulta sitä, mitä minä haluan, ja sinun täytyy saada samalla mitalla minulta sitä, mitä sinä haluat. Siitä ei ole kyse. Molempien tarpeet tulee huomioida, joo, mutta se ei niinku tarkoita sitä, että joku toinen ihminen olisi jollain lailla vastuussa kaikista sun tarpeista. Sitä se ei ole, ei todellakaan. Ja se, mikä tässä tulkinnassa nyt näkyy huikeana joka tapauksessa, on se, että jotkut asiat sun elämässä tulee nyt linjaan. Ja kun meillä on näitä miekkoja täällä, sekä huonossa että hyvässä, niin mun täytyy sanoa, että tiedättekö, kun meidän intuitio ja intuitiivinen mieli tulee, silloin kun se tulee paremmin meidän käyttöön, kun me työstetään meidän intuitiota, niin muun muassa tämä asia tulee ikään kuin sen kyvyn sivutuotteena, tämä hyöty. Eli se, että me aletaan myös nähdä muut ihmiset selvemmin. Me huomioidaan ja tunnistetaan asioita muissa ihmisissä. Sen sijaan, että meillä olisi tämmöinen, niin kuin tässä, jonkinlainen verho koko ajan meidän silmien edessä. Ja nämä oppiläksyt on sellaisia, joissa elää potentiaali sille, että me saadaan niin kuin sellaista verhoa vedettyä pois meidän näkökyvyn, se meidän aidon näkökyvyn tieltä. Että me nähdään asiat sellaisina kuin ne oikeasti on. Ja se ei ole helppoa. Eli ei sellaisina kuin miltä ne näyttää meidän pelkojen silmin tai meidän opittujen asioiden silmin, vaan totuuden silmin. Ja vähintäänkin meille tapahtuu se. Me opitaan ymmärtämään ainakin aina paremmin ja paremmin sitä meidän omaa linssiä. Vaikka se olisikin joskus pelokas, niin me opitaan niin kuin ymmärtämään sitä. Että minkä linssin läpi me katsotaan asioita. Me opitaan tunnistamaan sitten se. Ja laajennetus me mennään katsomaan sua lisää, joka oot ajatellut, että vain tämä yksi ihminen voi olla se oikea ihminen mulle, eikä muita ihmisiä voi olla, koska se ei ole totta. Vaan sellaisesta ajatuksesta irti päästäminen niin kuin nimenomaan on tässä nyt ratkaisu. Ja sitten se, että sä antaudut uudelle polulle. Ja me kuullaan seuraavan kerran viimeistään ensi viikon keskiviikkona, ellei mä pääse tänne vielä maanantaina. Joten nähdään laajennetussa tulkinnassa teidän kanssa, joilla sen otsikko resonoi. Eli sä löydät sen laajennetun tulkinnan tästä tämän videon alapuolelta, kun sä klikkaat sitä plus muuta tekstiä siinä oikealla alapuolella, niin sieltä löytyy laajennettu tulkinta ja sen otsikko. Kato sen otsikon perusteella, onko se sua varten tarkoitettu. Ja kaikille muille mä toivotan ihanaa, ihan huikeeta, lämmintä. Toivottavasti kevät tulee kohinalla. Ihanaa, aurinkoista, rakkaudellista, kaunista viikonloppua. Kuullaan ensi viikolla. Moi moi! Thank you.